ja 103 kolmas. Lähdesmäkikö sieltä menee ykköspaikalle? Kyllä vai kakkospaikalla on Vasenius, Mäkinen kolmospaikka, Eipas ole Mäkinen. On hieman jäänänä, tulee toisessa aallossa, piti sanoa, niin kai isotuikku. Ei puolaiskuljettaja. Onneksi ei listalla tehty, mutta täällä olisi nousitettu samat jää Mäkinen. Nyt nousee kolmanneksi. Vuotta. Harrastaa jokkista ja majoitusta. Enemmänkin kokemusta tullut ikäihmisen autoja tällä kertaa paremmin menestyksenä. Tukiona äiti Saanette Heikki Merilä rengasnettiko rengas Lähdesmäki osakeyhtiö Munamies ja Kauhajoen KA huolta. Ja eiks Munamies ollut Villasen Jirka, näin muistelisin. Terveisiä vaan Virkalle, jos olet täällä näin. Ja voi sanoa, että sinulla on toinenkin lempinimi, on Voltti Villanen. Se on saanut sitten Vaasan ravirana. Eli pikkusen renkkaat lukkoa silloin PV-lä. Onko siinä maksaa? Kiitos. Äkkiä tänne, niin kun torskii vaan näitä on 2. Kyllä vain. Selvä. Eli Lähdesmäkin käydään. Mäkinen, niin on tulossa nelospaikalle. Vaikealla asustava kuljettaja Puisto Luttiera on auto. Ammattikoululainen, Jokkisella siellä takana nojaa. Sitä ei tiedetä auto-urheilujokkista silloin tällöin, mutta vaikka enemmän menestystä ei ole tullut Puistolmassa Köhti-alainen Grove-osakeyhtiö. Tässä jo taitoa kieltämättä odotellaan reiskanrähin, että päästään kakkosella lyömään vetoa, niin maksatte vanhat vedonlyöntivelkäsen, niin täytyy vielä ottaa jääkaappi kylmälaukku mukaan, että saa ne kaikki evät tuotua kotiin, kun ei jaksa syödä kaikki. 135 Lähdesmäki, 220. Ja Jesse, hänellä on lähtövoitto alle ja radan 4 lähdetään. Nyt sai hyvän lähden. Otti näytöstä yli lähtövoiton ja nyt myöskin otetaan ykköspaikka. Haltuun. Ja kukas menee sitten kakkospaikalle, sinne menee keskiäjö. Tässä on helppo kysyä itseltään ja vastata silloin saa. Ja nyt keskiäjö pyörättää, Raninen nousee kakkoseksi. Valkoinen kolmospaikka. Jos ei pääse, niin auto on kyllä pahassa paikassa. Se on juuri ajolinjalla, kun tuolta tulee. Pääsee jatkamaan. Jaha, ja nyt pyörähtää kärki. Nouseeko sieltä Raninen ykköspaikalle? Pasuri on kakkosena, kolmospaikalle Jokkinen. Hieman kohtaloita kilpailijalle numero 73. Mustavalkoinen lippusyynä perään ajo. Ja kilpailija 73, mustavalkoinen lippusyynä painaminen. Yes. Kilpailija 73, musta lippusyynä 2 kertaa. Mustavalkoinen lippu näin ollen. Ykkösenä on Pasuri. Kolmospaikalla Tallio ja nelospaikalla Aleksi Lähdesmäki. Ja uskon, että Lähdesmäki kyllä tulee nousemaan. Nouseeko sitten 1 vai 2 ohi? 1 ohi olisi välttämättä päästävä ja nyt lähdetään ulkopuolelle saman tien pyörättää sieltä yksi kuljettaja. Pykälä ylemmäksi nyt on nousseena jo kakkoseksi. Ja se tarkoittaa sitä, että ollaan... En jaksa enää uskoa missään nimessä, että päästään Pasuriin kiinni. Ja Raninen lopettaa, tietää, että näin on lipputtunut, nyt ei mahdollisuutta enää jatkaa, eikä jatkoon ole 9 Pasuri, meni finaaliin, sijoitus erä ykköseen, menee sitten seuraava kuljettaja, ja se on Jesse Kallio, joka nouseekin kakkoseksi, eli Kalliolle kaikki kunnia sijoitus erä ykkösestä, sijoitus erä kakkoseksi. Voi saada munakupit tuoda kotiin. No niin!
ykköseksi menee Lähdesmäki, vieressä seuraa Kalle ja Koski Viitanen. Kaksi nousee pojat. Mitä seurakaverit siinäkin? Ei oo hätää. Älkää nyt saatana tönikö. Hyvä, no niin. Nyt pois alkaa 8 vai maali? Nyt alkaa Veijola kyllä kovalla tilanne tästä eteenpäin. Ja rupeeko sitten pohtimaan Kalle ja Koski Lähdesmäki. Viitanen ottaa kolmospaikan. Veijola olisi pyörähtänyt. Sen jälkeen olisi kyllä tilanne olisi Muutiskoinen sanojen mukaan kutkuttava tästä eteenpäin. Vielä ei ole mitään saatu eikä luvattu ja usko, että Viitanenkin tuolta nousemaan tulee. Jonne Virtanen, Ätsän urheiluautoilija Toppelsi ja 2 on siis hallussaan. Kärjessä on toki Fiat-kalustoa ja se on 135 Aleksi Lähdesmäki. Lähdesmäellähän alkuerissä tuli voitto. Ja sitten välierissä oltiin sijalla 3 ja se tarkoittaa tuo kolmosia sitä, että nyt ollaan pitkällä taipaleella näistä suorista nousuista. 1 ja 2 siinä nousee ja Viitanen on kyllä saavuttanut tuota kaksikkoa. Siellä on väliä tuollaisen 230 metriä. Uskon, että suoralla Viitanen kakkospaikalla. Eikä pysty ihan Virtanen vastaamaan tuohon Lähdesmäen vauhtiin, kun mennään suoraan ja Viitaselle tuo tarjoaa pienet eväät. Ja nyt oli lähellä, ettei Lähdesmäellä lähtenyt sitten käsistä koko paketti. Ja kyllä Viitanen pelaa riskirajoilla. Kyllä se saa uutta imua, kun ollaan näköetäisyydellä ja huomataan, että nyt saavutetaan. Se antaa pieniä toivonkipinöitä ja näin väliä on tuo 20 metriä edelleen. Nyt on 10 metriä. Ja kyllä Viitanen pääsee kerran kyllä Meijo kokeilemaan, näin ainakin uskon. Vaan onko uskomustiedon väärti, se jää nähtäväksi. Ensimmäinen kuljettaja Lähdesmäki sieltä on jo tulossa ja kyllä sieltä sitten 105 korjaa. Lankasi ylhäällä tästä lähdöstä 1 ja 2 nuorta luokan päälähtöön ja näin liikkeelle. Sieltä Lähdesmäen ja Lehtola komennossa Lehtola Lähdesmäki. Ottaa kakkospaikan, Petri Koskinen on kolmospaikalla ja saman tien Koskinen on vielä kiinni ja ottaa kyllä kakkospaikalla ja näytön nyt. Tuo on kyllä Koskinen ottaa. Nyt on nousia Lähdesmäen on tuossa kakkospaikalla. Siellä on 2 kyllä kovaa tulossa ilman muuta ja nyt ajautuu leveäksi sieltä Lähdesmäki ja Lähdesmäki ei kyllä enää mene finaalipuolelle. On kyllä niin ylpeä auto, että on nokkakin pystyssä tuolla. Onneksi se pysyy vielä kaikki 4 renkasta alhaalla. Eli siinä mielessä ei kyllä kaipaa piikkikalusta. Aikalaisen komennossa ollaan tulossa. Nimenomaan Petri Koskinen pösöllä. Ja jos ajatellaan Nästämiä ynnä muita Petri Koskista ja näitä, niin kyllä tulee olemaan kova luu tänäkin päivänä, kun mennään finaaliin. Tosi vielä ei hekumoida näillä tilanteilla, kun ajatellaan ratankierrosta kakkospaikalla Lehtola. Ja meneekö vielä Lehtola noin? Tuosta hieman uudestelen, että Lehtola kyllä saattaa olla kovilla tuossa kakkospaikalla. Siellä on 2 nälkäistä kuljettajasta, toinen nyt tipahti pois, oli Lähdesmäki, mutta toinen sitten jatkoi, nousi josta edelleen puhutaan, eli se on Virtanen Opelillaan. Ja kyllä nyt Virtaselta on paha tuota paikkaa enää mennä ottaa pois. Varsinkin kun mennään mutkaosuuksiin, niin se antaa kyllä heikennystä Lehtolalle ehdottomasti tällä säällä. Se on varma asia. Näin sieltä sitten tullaan. Ja sitten on Kallio on 4. paikalla ja Lehtola kyllä mutkissa jää ja tuo väite pitää paikkansa. Hän joutuu antaa periksi ja sisään noin 20 metriä tässä vaiheessa. Ja A-finaaliin menee 8-9 Koskinen ja A.